Joo. Sunnuntai 24. huhtikuuta. Kello on vähän vaille 1 ja mä oon kävelemässä nyt tohon lähikaupalle ja siellä mua ottelee Vuokko. Vuokko on suomalainen sairaanhoitaja, jonka kanssa mä oon tuossa pari vuoroa tein, kun mulla oli onkologisella osastolla se ensimmäinen harjoittelu, niin Vuokko oli siellä ja mulla tuli sit siinä mieleen, että voitais tehdä Vuokon kanssa tämmönen pikkuinen haastattelu ehkä, että Vuokko vois vähän kertoa, että mitä tää on asua ja työskennellä täällä Norjassa ja Stavangerissa ylipäätään, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Haluatko sä kertoa, että ensinnäkin kuka oot ja kauan oot ollut täällä Stavangerissa? Vuokko Taale, oma sukua Lampinen. Asunut täällä vuodesta 2002, tulin sairaanhoitajaksi. Vuodeksi tulin, ostin verovapaan auton ja sitten en lähtenytkään takaisin. Ei. Oli sen just oppi vähän kieltä ja pääsi vähän elämään käsiksi täällä, niin ei sitten huittanut lähteä. Kyllä. Kalliiksi tuli sitten sen auton kanssa. Auton kanssa, kyllä. Mites mitä sä oot tykännyt olla täällä? No, ensimmäiset pari vuotta oli lomaa. Vaikka kävi töissä, kun oli tottunut Suomessa, mä olin vatsakirjalla siellä töissä. Mä olin 44-paikkainen jättiosasto. Ja paljon oli erinäköistä porukkaa ja kaikki vuorot oli tosi kiireisiä. Ja täällä sitten meni vanhainkotiin ja päivät meni, pelasin mummojen kanssa bingoa. Se kesti pitkään ennen kuin oppi ymmärtämään, että mä oon täällä töissä. Okei. Mitä sä ajattelet, tai mitä neuvoja sä antaisit niille, ketkä miettii, että lähtee ulkomaille töihin tai ketkä haluaisi tulla esimerkiksi Norjaan töihin? Kannattaa kaivaa ne ruotsin kirjat esille. Ja sitten se on tullut selväksi täällä ainakin harjoittelussa. Sitten vaan lähtee. Kieltä oppii parhaiten puhumalla. Se on ihan totta. Ja ihan rohkeasti vaan rupeaa puhumaan sitä, että unohtaa kokonaan se, että miten mun kielioppinut menee. Se on ihan totta. Ja kyllä ne aina ymmärtää. Jos ei ymmärrä, niin sitten yrität selittää eri tavalla. Englanniksi vaikka tai ja jotain. sitten yrittää välttää sitä englantia, ettei sitten käy niin, että puhuu pelkkää englantia. Ettei käy niin kuin mulle. Niin, mutta sä nyt oot täällä käymässä. No se on totta, se on ihan totta kyllä. Semmonen asia, joka jokaista suomalaista hoitajaa kiinnostaa, niin on se, että kuinka paljon Norjassa sairaanhoitaja tienaa. Meillä oli aikaisemmin siitä vähän puhetta silloin, kun tehtiin niitä vuoroja kimpassa ja se oli reilu 3000 € vastavalmistunut sairaanhoitaja. No, mulla on nämä eurot vähän hakusessa, kun mä muutin tänne. Suomessa oli ollut eurot käytössä 4 kuukautta, kun muutin. Mä en euroissa hahmota, kun kruunut on mun palkkavaluutta. Mutta kyllä täällä tienaa enemmän kuin Suomessa. Työviikko on lyhyempi. Ja sitten monessa paikassa ei tarvitse tehdä 3 vuoroa, että pärjää aamu-iltavuorolla. Suomessa on 38 ja 15 työviikko sairaanhoitajalle 100%. Täällä se on 35,5. Ja sitten on lomat on samanlaiset, mutta sitten lomarahat lasketaan eri tavalla, miten Suomessa tehdään, että kesäkuu on yleensä aika semmoinen rahakas kuukausi, kun täällä maksetaan lomarahat kesäkuussa. Siitä oli puhetta. Ja sitten joka 3. viikonloppu on töitä. Eli siinäkin on eroja Suomeen, koska Suomessahan taitaa olla niin, että joka 3. viikonloppu on vapaa. Joo. Ja sitten monessa paikassa tehdään kiertävää listaa, sitä mäkin olen tehnyt. Oikeastaan kaikki vuodet, kun olen täällä ollut. Eli meillä on 12 viikon, se voi olla 6 tai 12 viikkoa kiertävä lista ja sitten se on aina alusta. Eli jos sä oot menossa vaikka siskon kummin häihin kesällä 2018, niin sä voit vaan laskea, että onko sulla silloin vapaata vai ei. Ei tarvitse ruveta setvimään niitä vuoroja. Näin on. Ja sitten, mutta Suomessa taas maksetaan paremmin viikonloppulisää, mutta sieltä saa enemmän viikonloppuisen töitäkin. Se voi olla ihan. Mutta sitten pyhäpäivistä täällä maksetaan 133%. Se on aika huima. Tai jos menee joulutöihin. Täällä on ammattiyhdistykset hyvin vahvoilla, että täällä on työntekijöillä paremmat oikeudet. No niin. Eli Suomeen siitä sitten vähän oppia. Eli tulikin jo puheeksi, niin mitä kaikkea paperitöitä se sit vaatii suomalaiselta hoitajalta tai keneltä vaan nyt, joka haluaa tänne tulla töihin?
No sairaanhoitajalta täälläkin vaaditaan laillistaminen. Sitä haetaan paikasta, jonka nimeä nyt en ihan lonkalla tässä muista. Ja sinne pitää lähettää maistraatissa oikeaksi todistettu kopio tutkintotodistuksesta, mikä pitää olla joko ruotsiksi tai englanniksi. Okay. Ja sitten oikeaksi todistettu kopio passista. Joo. Ja sitten se maksoi, mä en muista nyt paljon se maksoi, siitä on niin kauankin, että se ei varmaan se hinta enää pidä paikkaansa. Joo. Mutta sitten nykyään täällä on ruvettu vaatimaan, ainakin tuossa meidän sairaalassa, että pitää olla sellainen Perkens-test vastaava kielitutkinto. Mutta sitä ei kuulemma pohjoismaalaiselta vaadita. Mikä sinänsä on jännittävää, koska suomen kielillä ei ole mitään tekemistä norjan kielen kanssa. Mutta se on ihan totta. Me päästään siihen samaan veneeseen kuitenkin sitten. Mua kieltämättä silloin vähän hämmästytti se, että aika moni oletti, että kun sä tuut Suomesta, niin automaattisesti sä puhut ruotsia ja sä ymmärrät ruotsia. Että ehkä se käsitys on vähän niin kuin harhaanjohtava, mitä nämä norjalaiset suomalaisista kuvittelee. Niin ainakin minusta kuvittelivat, että puhun sujuvaa ruotsia ja totta kai ymmärrän sitten myös norjaa vähän, mutta voin kertoa katsojille, että ei pidä ihan paikkansa. Joo, se on se kouluruotsi. Mä en ole koskaan ruotsista tykännyt koulussa ja mä oon pakkoruotsin vastustaja, mutta sitten just tällä hetkellä oli ihan hyvä valinta, että sitä kuitenkin edes jonkun verran otasin. Mutta mä kävin sen norjan kielen kurssin Jyväskylässä ennen kuin mä tulin. Että se oli joku 10 viikon intensiivikurssilla, minkä... Joo. Silloin oli täällä niin kauhean pula sairaanhoitajista, että norjalaiset lähti siitä ihan Jyväskylään asti hakemaan. Niin, jokainen varmasti myös miettii sitä, että jos nyt sit lähtisi sinne Norjaan töihin ja palkka on sit mitä on. Mutta sitten aika montaa varmaan kiinnostaa se, että mitä se asuminen sitten täällä ihan oikeasti maksaa. No, Stavanger on sillä tavalla huono valinta, koska tää on yksi Norjan kalleimmista kaupungeista. Täällä on tää öljyteollisuus ollut suurta, nyt tosi on lama siinäkin. Mutta täällä on hintataso heti Oslon jälkeen korkein koko maassa. Okay. Mutta jos meinaa yksin tulla, niin en mä kyllä ihan maaseutuakaan suosittelisi, että täällä kuitenkin pääsee vähän ihmisten ilmoille ja tutustumaan ihmisiin ja harrastuksiin helposti. Mutta vuokra täällä on kallista, että mäkin asuin ensin sellaisessa kommunissa 3 muun tytön kanssa, että mä olin ollut täällä melkein 2 vuotta ennen kuin mä asuin yksin. Okay. Mutta sitten vuokra-asunnot on täällä siitä erikoisia, että täällä on helppo vuokrata kalustettua asuntoja. Että mä asun ensimmäiset 2-3 asuntoa, niin ne oli täysin kalustettua asukonetta myöten ja astiat ja kaikki oli siellä. Toisaalta siinä on sit hyvätkin puolet, että ei tarvitse sit ostaa omia. Eikä roudata niitä Suomesta, koska se ei ole mitään halpaa. Sepä se. Et siinä on tietysti ne plussat, mutta mitä mä oon jutellut noiden muiden hoitajien kanssa tuolla sairaalassa, niin ilmeisesti on aika tyyrit, varsinkin tuolla keskustan puolella, niin ne on tosi kalliit noin yksiötkin. On. Että ne on ihan päätä huimaavia. Mutta nyt on lama, niin nyt se on. No niin, eli nyt kannattaa tulla. Nyt kannattaa tulla, jos meinaa tulla. Mulle tuli mieleen siitä, että ennen kuin mä lähdin tänne Norjaan, niin aika moni kysyi, että mitä sä meinaat pärjää suomalaisella opintotuella Norjassa, että Norja on kuitenkin aika korkea meistä. Säästöjäkään ei todellakaan mitään tuhansia euroja ollut, mutta mä koen, että mä oon ihan hyvin pärjännyt. Mitä sä sanoisit niille? Kaikki kuitenkin kiinnostaa se, että mitä se maksaa. Peruselintarvikkeet kaikki. Mä koen, että ne on mun mielestä ei ne nyt niin paljon korkeampia kuin Suomessa. No se vähän riippuu mistä haet. Mistä sä haet ja mitä sä syöt. Et koskee omat valinnat niin kuin Suomessa. Perjantaina, lauantaina ja sunnuntaina valmisruokaa ja takeawayt ja baariin ja taksilla kotiin. Niin. Et ihan normaalilla, että en mä nyt mitenkään omasta mielestäni täällä kituuta. Kyllä. En elä kaurapuurolla. Sitten jää palkasta kuitenkin käteen. Mä en niinku ite, mitä mä oon sen nyt tässä kokenut ja on noiden muiden kanssa käynyt juttua. Totta kai siis miettii, alkoholi on kalliimpaa kuin Suomessa. Se on niinku sillain, että huomaa ihan selvästi. Mut jos miettii peruselintarvikkeet, sä teet ihan arkiruokaa, niin mä
koen ainakin, että se on aika lailla siinä samoissa. Et jos mä menen tuohon lähikiiviin, niin se on ehkä sama kuin mä menisin Sivaa Suomessa. Et siinä mielessä hieman ehkä kalliimpaa, mutta sitten taas kun osaa katsoa ne oikeat tuotteet ja vähän sillä lailla katsoa sitä hintaa, niin ei täällä kyllä mun mielestä itse tarvitse kituttaa. Ei, ja sitten täytyy tosiaan muistaa, että se palkkataso on kanssa parempi. Kyllä. Eli sitä vähän jää jemmaakin. Sitä jää helpommin jemmaa. Että täällä on ihan sille yleisellä tasolla, niin ihmisillä on varaa enempään. Kyllä. Samat käyvät 2 kertaa vuodessa etelässä ja ajaa kalliimmalla autoilla. Ja sit se on kiva lähteä ulkomaille vaikka johonkin halpaan paikkaan. Niin. Ei vain norjalaiselle. Norja kun ei kuulu euroon tai EU:hun. Niin, se on totta. Vastaavasti samat taksifin kautta tulee tänne. Kyllä. Kyllä se kuvaa. No, mitäs sä onko sä ikinä miettinyt sitä, että sä palaisit takas Suomeen? Onko sulla ikinä käynyt mielessä? Onhan se nyt aina mielessä, varsinkin kun Suomessa käy lomalla, mutta niin. Käytännössä se ei ole mahdollista. Mies ei osaa suomea. Elämä on kuitenkin täällä. Että se on se karu totuus. Kyllä mä aina unelmoinut, että sitten kun mä jään iloiseksi leskirouvaksi, mä ostan kesämökin Suomesta. Mut mikäs täällä ollessa? Kyllähän täällä kelpaa. Kyllä täällä se vaan, että kaikki perhe on kaukana ja hyvät kaverit on kaukana, mutta onneksi on Facebook ja Skype ja kaikki nää, että silloin kun mä muutin, niin oltiin vielä paperikirjavaiheessa. Ajat on onneksi vähän muuttunut. Ajat on muuttunut. Nyt on vähän helpompaa toi yhteydenpitokin. Ja plussana on kuitenkin sekin, että me tossa just naurettiin Samukaan, kun tänne tultiin, että autolla Helsingistä Savonlinnaan on suurin piirtein sama matka kuin Helsinki-Vantaan lentokentältä tänne. Joo. Se ottaa suurin piirtein saman ajan, eikä se nyt niin hirveän kallistakaan ole. Ei, ja kannattaa lentää. Täällä ei se. Mä olen ajanut 17 tuntia Tukholmaan täältä. Se ei ole semmoinen reissu, mitä viittii ihan joka viikonloppu heittää. Niin, täällä on myös Suomi-seuran Rogaland toiminnassa. Kuinka paljon teillä on jäseniä siellä? Jäseniä. Aktiivijäseniä. Lapsia ja... Se vähän riippuu, että täällä on paljon suomalaisia, mutta kaikki ei ole jäsenmaksuja. Niin, kyllä. Kyllä meillä on aina. Riippuu tapahtumasta. Joo. Varmaan 2-30 ihmistä tulee. Joo. Onko sulla minkäännäköistä käsitystä, että kuinka paljon sitten täällä niinku suomalaisia asuu? Onko mitään hajua? Mun mielestä niinku koko Ruukelnamassa varmaan 200. Joo. Viime vuosina on tänne tullut paljon. Silloin kun mä tulin tänne, oli vanhempia Niin, kyllä. ihmisiä. Et nyt on paljon ihan nuoria. Joo. Ja sitten nuoria ja minun ikäisiä, että en tiedä sitten mistä sanotaan, mutta on niin kuin nuoria perheellisiä ihmisiä. Kyllä. Osa on tullut töihin ja osa on tullut miehen Niin. Mitä sä oot ite kokenut? Onko siitä ollut niinku apua? Toki ikävää on tietysti välillä, niin ihan kiva saada vähän jotain vertaistukeikin sitten. Joo, ja sitten kiva, että pääsee puhumaan suomea. Suomi, totta. Ja sitten järjestetään jossain Suomessa tai sitten päästettyä iltaa Niin. suomalaisia tyyliä. Kyllä. Ja loppuhan nyt tässä kolkuttelee ovella. Joo, siellä on tulossa ruisleipälehdos Oslosta. Ai. Tämmöisenä pienenä vinkkinä. Kiitos vinkistä. Pitää sitten laittaa tänään Ja täällä maksetaan useasti palveluksia juhlamukalla ja ruisleivällä, että ne on kovaa valuuttaa. Kyllä. No niin, meidän haastattelukierros alkaa olemaan pikkuhiljaa päätöksessä. Minä lähden toteuttamaan sairaanhoitajan ammattia niin iltavuoron merkeissä. No niin, mutta kiitos haastattelusta ja eipä kestä. Erittäin hyvää työvuoroa. Toivottavasti nyt katsojat saa vähän vastauksia siihen.
mitä ovat odottaneet. Niin, ja aina saa kysyä lisää. Aina saa kysyä lisää. Katsotaan, jos nyt herää jotain kysymyksiä, niin tehdään sitten toinen video. Niin. Näillä puheilla. Kiitos, moi moi!